No niin. Tervetuloa vaan Rakettiliiga tämän illan ottelun pariin. Ja tuossa äsken nähtiin viime kauden mestarijoukkueen Himalajan ruususvalan kantavan vaivan Stepunaattorin pienimuotoinen compilation video, joka tuossa viime kaudella tehtiin. Ja tämä siksi, että Stepunaattori itse aloittaa turnaustaipaleensa tällä päivämäärällä tuossa muutaman minuutin kuluttua. Poroa vielä odotellaan tänne studioon, hänet tuolta kohta varmasti saadaan, mutta käydäänpä nyt sitten läpi, mitä tähän asti tiedetään. Elikkä tuosta vähän. Noin, eli joukkueet, jotka tänään siis kohtaavat, ovat Stepunaattorin nykyään kapteenoima uusi joukkue Hattrick Heroes ja sitten kolme kuningasta, jos en ihan väärin muista. Joo, kyllä juurikin näin. Ja jos katsotaan täältä, niin kyseessähän on A-lohkon ottelu. Kolme kuningasta ja Hattrick Heroes, kumpikaan ei ole vielä ottelua pelannut, eli korkkaavat nyt turnaustaipaleensa sitten tällä ottelulla. Tämän lohkon tilannehan muuten on sellainen, että siellä amatöörit kahden ottelun jälkeen johdossa ja toinen kaksi ottelua pelannut joukkue Valhalla Vikings tokana sitten, mutta samassa pistemäärässä alapäin karvaajat yhden ottelun jälkeen. Avausottelun saa hävinneet ovat Pivaripartio, Omaishoitaja, Klinnulle ja Resisposse, joista Resisposse 3-0. Sitten jos mennään tuonne joukkueen RSin puolelle katselemaan nyt sitten, että ketä tänään aski heitetään, niin joukkueethan olivat siis kolme kuningasta ja Hattrick Heroes. Molemmat löytyvät täältä SPI tai RSistä aika täältä pohjalukemista, eli kyseessä on neljänneksi ja kolmanneksi viimeiset joukkueet. Joukkueella on eroa 5 pistettä. Molemmista joukkueista löytyy joka korista pelaaja. Kapteenit tosiaan Stepunaattor ja Rakis. SPIn puolelta, jos katsotaan, niin täälläkin hyvinkin tasaväkisiä on joukkueet, eli sieltä löytyy Lysenda, Stonerainer, Hattrick Heroes ja kolme kuningasta ovat ykköskorin pelaajat. Lysenda juuri ja juuri siellä 6 pisteellä Stonerainerin yläpuolella, kuitenkin heti seuraava sija. Sitten keskikorista löytyy Rakis ja Sukkas, siellä kolme kuningasta jälleen vetää vähän pidemmän korre, heilläkin kuitenkin vain 1 piste eroa tuossa SPIssä. Ja sitten bottikorista vielä Greippi ja Greipin nielyt Stepunaattori löytyy sieltä. Siinä on kuitenkin 10 pistettä eroa, että sieltä kolme kuningasta vetää hiukan pidemmän korre. Eli toppikorissa siellä on kärki vähän terävämpi tuolla Hattrick Heroesin joukkueessa, mutta sitten kokonaiskuva näyttää vähän paremmalta kolmen kuninkaan kannalta. Oliko se näin päin todellisuudessa? Kyllä oli. Joo, kumpikaan joukkue ei merkintä ole pistepörssin vielä saanut, kun ne eivät ole pelanneet, eli kaikki muut joukkueet ovat jo avausottelunsa pelanneet pistepörssin. Tämä hetken tilanne on sellainen, että lepakkotappelu liitelee siellä kärjessä. 2 pelattua ottelua hänellä tosiaan. Koko top 5 on 2 ottelua pelannut, että sinänsä ei voi oikein sanoa tuosta kärjestä vielä muuta kuin, että Pastori ja varsinkin Tonkero on melkoinen yllättäjä, mutta he kuitenkin 6 ja 7 on sijat 1 pelatun ottelun jälkeen, eli tuo kärki voi mennä tai menee vähän uusiksi sitten, kun amatöörit ja linnut seuraavan kerran pelaa. Mitäs muuta täällä olisi semmoista poiminnan arvosta? No, lepakkotappelun laukausmäärä on aika huikea, 26 vetoa 6 erään, niin se on keskimäärin 4,5 laukausta per erä, että kova on ollut tahti. Pastori, itse asiassa aivan oikein sanoit tuonne juuri, eli sun pisteitä se ei ole päivitetty. Se voisikin nyt sitten tehdä tässä, kun ei oikein muuta enää kerrottavaa noin niin joukkueiden puolelta on. Niin jos laittaisinkin noin teidän joukkueen pisteet, mitkä on sinne jäänyt laittamatta, niin nyt sitten näette tekin, että miten tämä tapahtuu. Eli kakkoskierroksen otteluun ovat pelanneet sinne Pastori, Tonde ja Oltsu. Noin. Pelasivat Valhalla Vikingsia vastaan. Ja Pastori rivi 4-1-3-11. 4-1-3-11. Tonde 2-1-1-11. Ja Oltsu 1-1-5-2. Jes, katsotaan uusi tilanne. Ei, Pastori kärkeen asti silti aivan yltänyt.
kaksi pistettä jää tuosta lepakkotappelu kamalasta tahdista, mutta onhan 13 maalia siellä Pastorilla, että se ehkä korvaa sitten tätä katkeraa kalkkia siitä, että jää kaksi pistettä pistepörssi kärjestä. Mitäs muuta? Mistäs löytyy seuraava amatöörien pelaaja? No Oltsu. Tällä hetkellä siellä 17 pistepörssissä, mutta tosiaan hänen alapuolellaan ei ole kuin yksi pelaaja, joka on pelannut yhtä monta ottelua, ja hänen nimensä on Terästankki. Ei sinänsä yllätä, että löytyy tuolta melko alhaalta, koska kuitenkin turnauksen alhaisimmaksi ränketty pelaaja. Joo. Kaipa sitä voisi sitten tuon serverin tosta polkasta käyntiin noin. Laitetaan se vielä näkyviin tuohon teillekin. Poro nyt on lähtenyt jonnekin laitumelle hetkeksi, mutta toisaalta hyvä, kannattaa aina odottaa. Mies tosiaan pitäisi tänne studio vielä tästä ilmestyä. Hän on tällä hetkellä lähtenyt Armonlaaksoon eli Naantaliin, ja sieltä käsin tulee sitten studioon mukaan. Hänellä on tällä hetkellä vähän erilainen mikrofoni käytössä, niin voi olla, että noita ääniä saadaan sitten säätää tuossa hiukan. Sitten tosiaan sanokaa vaan heti, jos rupeaa tässä peliä aikana striimi pätkimään, eli käytiin just tuossa hetki sitten vähän läpi noita videoasetuksia tuohon, tai striimi videoasetuksia. Nyt pitäisi olla meikäläiselläkin solidi 60 fps tässä striimissä. Toivon mukaan se ei nyt pätki. Lepakkotappelu kommentoi chatissa, että kansa janoaa verta, ja se on hyvin todennäköistä. Toisaalta Lepakkotappelu yrittää nyt kaikki puoli siirtää keskustelua pois tästä hattutempusta, jonka kapteen Wurstmeister teki heidän joukkuettaan vastaan. Jos joku ei ole vielä kuullut, niin Wurppe oli tosiaan melkein 3 tuntia pelannut Rakettiliiga-liigassa ilman maalia, ja kun vastaan asteli Raketteja ja Rimakauhan joukkueen, niin ensimmäisen eräänsä kapteen Wurstmeister hattutempu. Mitkä tiedot kysellään tuolla? Noin, saadaan kapteeneillekin kerrottua, että mistä osoitteesta serveri löytyy. No niin, tänne saatiinkin jo Hattrick Heroesin joukkue, ja kohta varmasti askin astelee vielä tuo kolmen kuninkaankin joukkue. Lepakkotappelu tähän äskeiseen läpikäyntiin kommentoi chatissa, että rigged, mutta uskoisin, että se on vaan typottu triggered. No niin, sieltä alkaa toinenkin joukkue olemaan paikalla, ja ottelu näin ollen valmis alkamaan. Todennäköisesti se puolikesysorkkaeläin sitten jossain kohtaa ensimmäistä erää hyppää tänne konepellille myöskin, mutta toistaiseksi mennään nyt sitten näillä. Stenulta huudellaan, että nyt olisi syytä upottaa ne lupaamansa 6 häkkiä. Hiukan ehkä epäilen. Joukkueiden tosiaan lopputulosarvauksia voi myös heittää ilmoille. Nyt on oikeasti aika auki, että miten tämä päättyy. En noista Rakiksesta, Stonerainerista, en ole koskaan heidän kanssaan ainakaan muista pelanneeni edes. Ja muutkin Stepunaattori lukuun ottamatta vähän tuntemattomampia, mutta heitetään nyt 3 kuninkaalle 2-1. Ja ottelu on valmis alkamaan. Rakisia. Olisiko ollut Sukkas ensimmäiseen aloitukseen sieltä. Kamera-asetukset taas päin helvettiä. No niin. Aina sama äijä keilaa täällä studiossa. Pallo painetaan sinne. Hattrick Heroesin päätyy Rakikselta. Hyvä veto ja hui! Stonerainer! Loistava ohjuri sieltä maalin edestä. Siitä lähtee ensi pallo seinälle. Loistava syöttö maalin eteen ja Stonerainer backflip goal. Ei ehdi ottelu vanhentua kuin 14 sekuntia. Ja 1-0 taulussa. Nyt ei lähde Hattrick Heroesin ehkä ihan silleen ottelu kuin haluaisi, kun Rakis painaa seuraavasta aloituksesta. Season 1. Kultakruunu päässään 2-0. Peli ettei 3 sekuntia vanheta tuossa välissä. Ja kylmää on kyyti tähän alkuun. Wurpmeister tietäjät tietää, ilmeisesti hän on näiden hattutemppujen spesialisti tässä turnauksessa, niin kertoo, että Stepu tekee hattutemput toiseen erään.
Lysenda heittää hyvin palloa sinne luukulle Rakikselta. Huono torjunta siihen nyt jää. Stepu nautuu. Joi, Stepu vetää suoraan päin. Ilmassa leijuva Rakista. Sukka heittää hyvää syöttöä sinne luukulle. Siellä ei kuitenkaan omia ole. Lysenda Rakis kamppailevat pallosta siellä kulmassa. Stepudantori nousee seinälle. Hyvin pistää backwardia palloa. Onko omat jatkumassa? Ei ole. Stonerainerilta heikko purku. Se kuitenkin pääsee keskikenttään asti. Pallo lopulta Lysenda heittää pitkä palloa, lentää vielä itse perään sinne maalin edustalle, ei kuitenkaan hyvin popattua. Rakis ottaa ensimmäiseen 46 sekuntia kolmannen torjuntansa, heittää vielä syötö sieltä seinältä, nyt tulee hyvin siihen Rainerille, mutta Raineri on vähän liian kärkäs ravimies tähän palloon ja on liian aikaisin paikalla. Rakis heittää palloa, päätyy Stepunatori, loistava syöttö siihen Rakiksen lapa ja Rakis painaa toisen häkkinsä etu yläkulmaan, kun ottelu on vanhentunut minuutin ja 3 sekuntia. Stepunartorilta kyllä loistava passi, ei voi muuta sanoa, mutta väärä joukkue kyseessä. Ja siellä kolise. Jos olisi aikalisä turnauksessa käytettävissä joukkueella, niin luulen, että tässä kohtaa alkaisi Hattrick Heroesilla vähän T-kirjaimien piirtely käsillä ilmaan. Nyt kuitenkin Stepunartori pääsee aloituksesta poppaamaan palloa sinne, mutta Stonerainer hyvin lentää tähän. Sukkas, Lysenda kamppailevat keskenään siellä pallon kanssa. Stepunaattori pudottaa todella vaarallisesti pallon jälleen siihen keskelle. Siitä pääsee Rakis purkamaan. Greipiltä hyvä syöttö siihen keskustaan, mutta ei ole ketään jatkamassa. Stepu heittelee omia pelaajia pois maalilta, mutta tilanne kuivuu kasaan. Ilmeisesti tämä 3-0 johto riittää 3 kuninkaalle nyt toistaiseksi. Rakis ottaa ottelun ensimmäisen tulpun ja se osuu Stepunaattoriin. Sieltä Stonerainer purkaa pallo seinältä kulmaa kohti. Rakis vie sen vastapuolen kulmaa. Stonerainer ottaa Stepunaattori uudestaan pois pelistä. Ja sukkas myöskin kylmäksi kulmassa, mutta ei. Hyökkäys kuivuu kasaan. Rakis pysäyttää palloa sen keskikentä tuntumassa. Pomputtelee Stepun yli. Ei kuitenkaan pääse Stepun seinältä blokkaa pallo. Nyt tulee hyvä roikku siihen 3 kuninkaan maalin eteen, mutta siellä on nyt hyökkäyslinja liian alhaalla. Stonerainerille jää pallo pelattavaksi sinne kulmaan. Palloa pompotellaan sinne keskikentän tuntumassa. Sukkas lähtee palloa sieltä laidasta nostamaan, ei kuitenkaan pääse mihinkään. Rakis, Lysenda pallo, Lysenda voittaa tämän ilmataistelun. Stepunaattori lentää seuraavaksi, nyt pistää hyvä passi Lysendalle, Lysenda. Puusti on loppu, pistää toisen aalto Sukkasille, joka tirpaisee ylärimaan solmu. Stonerainen Rakis lähtee irti sieltä omalta maalitaan. Rakis kuitenkin lopulta pistää pallon kulmaan. Saa sieltä vielä syötön aikaiseksi, mutta Rakis kääntyy takaisin jo puolessa kentässä, niin hyökkäysapuja ei löydy. Stepunaattori lentää ohi pallosta, Sukkas heittää pallon hyvin yli puolen kentää. Sieltä tulee Stonerainer kuitenkin välittömästi vastaan Greipille pallon eteen. Greipi lentää hyvin tähän palloon. Nyt on toistaiseksi ainakin tämän bottikorin kamppailun Greipi. Stepunaattori vienyt Greipi! Ei hae kuitenkaan siitä maalia itselle, antaa Rakiksen löysä lampakulin lipua maali. Siellä ei ole yhtään puolustajaa paikalla ja Rakis pistää tommosen löysän vedon siitä. Reippi katsoo parhaaksi, ettei tuohon enää koske. Kirjoittaa kuitenkin syöttöpisteen itselle ja Rakis ensimmäisessä ottelussa rakettiriigassa ensimmäisen erään painaa hattutemppu. Grossia kommentoi chatissa, että tästä Tenu on aika vainava ankkuri nyt ja kyllähän se on tiedetty jo pari kautta tässä. Lysenda painaa palloa sinne 3 kuninkaan päätyyn. Greipi, Stonerainer siellä koittavat palloa häneltä viedä. Stonerainer sinne onnistuukin, Sukkas tulee taustalta hyvin, pistää pallon backboardiin. Lysenda lentää palloa ja nyt saadaan se kavennus aikaiseksi, kun erä on minuutti 54 sekuntia jäljellä. Se voi olla too little too late, mutta jostain se on pakko aloittaa. Laukaukset kuitenkin vaan 5, tai itse asiassa Hattrick Heroesille menee laukaukset tällä hetkellä 5-4. Siellä on kovalla prosentilla painanut kyllä häkki nyt tämä 3 kuninkaan joukko. Ja toisaalta maalipaikatkin ovat olleet aika maukkaita. Oi kun Sukkas jekuttaa siellä. Greipi ja Raineri lentävät 1100 ohitse tuosta pallosta. Ei kuitenkaan saa lopulta. Ui, Stepunaattori suttaisee ohi siitä avopaikasta. Ei maistu miehelle vielä tässä kohtaa. Ilta. Kuka sieltä saatiin paikalle? Oli siirikäs. Oli sen verran äänet hiljaisella, ettei tunnistanut heti. Täytyy tässä kohta hypätä työpöydällä kerran. Varmaankin tän erän jälkeen käy nostamassa noita sun ääniä. Meinaan itsekään kuulla niitä, niin sitten on todennäköisesti striimissäkin aika hiljaisella. Tosiaan, aikamoista maali-ilottelu ollut tää ensimmäinen erä nyt 3 kuninkaalta. Painoivat siihen ensimmäisen 16 sekuntia pelin 2-0 ja ensimmäisen minuutin sisällä taidettiin olla 3-0. Nonni. Onhan se selvää, että toi Hattrick Heroes tän häviää. Aika hyvin analysoisit. En tiedä, tarkoititko erää vai koko ottelua. Koko ottelua. Okei. Itse veikkasin, en edes muista enää mitä veikkasin. 2-1 veikkasin, mutta
taisin veikata juurikin tuonne kolmen kuninkaan joukkueen. Ainakin oli tarkoitus veikata Stepua vastaan. Stepunatteri kuitenkin pompottelee siellä palloa, nyt kapteeni Nielkeen yrittää luoda taistelutahtoa joukkueeseensa, mutta voi olla, että se hänen huutelunsa vie sitä samaa tahtia pois, kun sillä välissä Stonerainer punnertaa väkisi sieltä viidennen maalin joukkueelle. Nyt pelaa Stonerainer kyllä, pelaa kyllä todella hyvin siellä, blokkaa Lysenda purkuyrityksen ja painaa itse pallo vielä maaliin. Ilmeisesti tuollaisena tribuuttina Vatiklaanille pitää vielä tota kruunua päässä, mitä Vatiklaanin pelaajatkin pitävät. Tätä olla vaan eri kruunu. Joo, eri värinen on kyllä. Eiku jaa. Tai eiku sama värinen kuin toi sama. Joo, sama värinen kuin teillä. Itsellä joo. On se liila siellä. Ihan eiku mä näin vaan jonkun auton katolla oli semmonen kuin erilainen kruunu. Aa. Nyt on mielenkiintoinen tilanne siellä laidassa. Siitä ei kuitenkaan mitä saada aikaiseksi. Stepuki tulee pukkaan peliin. Sukkas pompauttaa siitä hyvin rakikseen yli. Greippi on kuitenkin maalilla vielä viimeisenä lukkona. Siellä on koko Hattrick Heroes joukkue samassa kulmassa. Ilmeisesti harjoitettu kuvio kyseessä. Lysenda painaa palloa vielä sinne luukulle, mutta ei sieltä päästä suuntaan eikä toiseen. Ja pallo lattia ja 5-1 kolmelle kuninkaalle. Nyt käyn nostamassa sitä sun volyymea. Uudelkaa sitten chatti, jos menee liikaa. Sanois jotain. No haloo, haloo. Joo, kyllä mä luulen, että se joku tommonen vois. Vähän laskin tosta äskeisestä halo-halosta. Kommenttia vaan menemään, jos meni huonosti. Mutta laukaukset 5-5. Siellä itse asiassa Rakis painaa kahdella laukauksella kolme maalia. Oho, siellä melkoinen teho. Melkoinen tekijä. 5 laukaista, 5 maalia. Jep, Stepunaattori jää odotetulla tavalla nyt sinne joukkueensa bottomiksi. 0+0. Ai niin, mitä varmaan painattaa redinappulaa tossa. Joo, ei, kyllä siellä on nyt toi vetoja sentään pari, ettei pääse ihan huutelemaan vielä. Poroa 10% pienemmällä. Mitäs on? 120 10% on 18 pois. Niin toho, 162. 10% 80 korjaa. Ai 80. Joo, sanoin väärin. Sanoin väärin, laskin näkökykyni mukaan, mutta en puhunut mitä laskin. Hyvin selkeästi. Ai Crossia siellä sanoi, että kuuluu yksi komea ääni. Kiitos, kiitos. Joo. Tää eläintä on tässä kuunnellut hetki. Lehdestä joutuu aina kärsimään tommonen eläin kuitenkin, niin. Seuraava erä tässä vaiheessa. Hetkinen, vielä kun odotetaan 4 sekkaa, niin oli ensimmäinen maali jo viime erässä tullut. Ei kauas jää nytkään. Ja toinen maali tuli tässä kohtaa, ei nähdä sitäkään. Peli saa siis jatkua vielä tasalukemissa. Sukkas tulee sieltä hyvin keskikentällä, pallo hänelle jää ja on pistää. Häkki Greippi viime hetkellä hänet blokkaa, kuitenkin Lysen tulee taustalla palloa, se kimpoaa korkeuksiin. Ja takaisin siihen keskelle. Stonerainer pistää purkua päätyy, siellä Dimunahtori kuitenkin valmiina, pistää hyvän pässin jälleen siihen vastustajille, mutta Lysenda siihen ensimmäisenä ehtii. Lysenda pallo kulmaan, Greippi, Stonerainer, molemmat nyt väärinpäin siellä odottamassa, mutta tämä tilanne vielä selvitetään. Greippi uudelleen maalin eteen palloa hänelle, hän pistää pitkää purkua siitä, Stonerainer lentää siellä alakerrassa ohi pallosta, nyt tulee Lysenda, Greippi, Lysenda ohi vaarallisessa paikassa pallosta, mutta Greippikään ei ehkä ihan odottanut ja ei saa siitä mitään aikaiseksi. Sukkas ottaa pallon siinä keskiviivan tuntumassa, lähtee nostamaan palloa kohti laitaa. Rakis kuitenkin vie äänellä haaveen pois. Stepunaattori ottaa todella mielenkiintoinen laukaus ja Greippi se viime hetkellä torjuu. Lähti jotenkin erittäin oudosti se tuo lavasta. Rakis pomputtelee palloa siellä keskiviivan suuntaisesti. Stonerainer tulee taustalta hyvin palloa. Sukkas pistää sinne omalle maalille päin. Siellä on Lysenda kuitenkin valmiina. Ottaa pallon kyytiin, lähtee yli keskikentän. Yrittää vielä toista kosketusta, ei onnistu. Sukkas kuitenkin lopulta palauttaa pallon takaisin sinne kolmen kuninkaan päätyy. Stonerainer vaikeassa asennossa, ei saa palloa. Rakis kuitenkin paikkaa. Dimunaattori tulee taustalta, pistää pallon päätyy. Sukkas ei saa enää koskettua palloa. Stenu pysäyttää pallon sinne kulmaan. Lysenda tulee taustalta, jatkaa hyökkäystä. Nyt pyörii hyvin kolmen kuninkaan kulmassa pallo. Stepunaattori tulee keskeltä seinälle, eikä saa, nyt ei saada sieltä kulmasta pois sitä palloa, vaan millään kummankaan joukkojen toimesta. Sukkas menee ohi, Lysenda tulee taustalta, pistää roiku siihen maalille, Greippi ottaa kolmannen torjuntansa tähän erään, nyt on jälleen pottikori suorittaa kovalla prosentilla. Lysenda. Milloinkohan toi alkaa toi Stepu sitten suorittaa, jos? Niin, kai se poikkeuskin vahvistaa säännön, vai mitenpäin se nyt tässä tapauksessa menee sitten? No, tässä on tiettyjä teknisiä ongelmia. Tää 12 tuuman läppärin näyttö, niin noin aika pieniä noin pelaajien nimet, kun ne liikkuu tuonne eikä meidän se ole selvä. Ja joo, toinen, että mulla on joku 2 megan netti, vaan kun sitä pelätiin megan netti, niin tää ikään pyörikkää hirveen sulavasti tää peli, että on tästä pieneen tietä laki. Joo, on kyllä. On panostettu näihin fasiliteetteihin nyt tuossa studiossa oikein oltu olamme. Pallo menee minne. Joo. Toisaalta eikö se sitten kuvasta vähän sitä kokemusta, mikä sulla on pelatessakin yleensä?
Ja Lysenda pistääkö? Kyllä! Nyt pääsee avoimelta paikalta Lysenda laukumaan. Mitäs se pallo siihen saapuu? Stepunaattorilta pinchi syöttö sieltä omasta kulmasta. Sitten siellä jotenkin vähän nukkuu puolustus ja Grape ei ennätä enää millään. Ja Hattrick Heroes ensimmäistä kertaa johto-ottelussa. Puolet, vähän reilu puolet menty. Joo, mullakin oli joku ajatus, mutta se nyt karkas. Sekin on sinänsä tuttu tunne. Sukka sieltä pitkä lento. Niin, ollut kyllä bottikori pelaajat aika kovia tekijöitä tässä. Oi. Lysenda. Ja jälleen Stepunaattori jostain käy pukukopipuolelta huutamassa syötö itselleen. Kyllä se sieltä tulee ja Lysenda pistää siitä jännästi. Jännästi lentää tuohon palloon ja pudottaa siihen ylärimaalle. Kyllä. Oi jota, ettei mennyt donatet hukkaan, kun mä oon kaivannut tämmösen sotaradion, mihin puhun. Joo, tässä ollaan joku improvisoiduilla kamoilla liikkeellä tällä kertaa, että... Joo, sen takia menee varmaan viesteissäkin hetki, kun ne pitää Sannolla... Ja lähetys tulee suorana Naantalin kuningaskunnasta. Jep. Joo, sanoinkin, että olit painunut armonlaksoa. Toi... Niin sitä piti sanoa, kun sanoit, että nimetkin on vaikeeta nähdä, niin mä vielä pienen sitä UI-skaleja tässä ennen matsia hiukan. Tein tämmösen kompromissipäätöksen sen väliltä, että ne on tossa ruudussa, mutta hiukan pienemmän. Hyvä syöttö lähtee Rakikselta sieltä, mutta siihen ei Grape ennätä. Mutta vaikuttaako se siis muillekin kuin sulle? Joo, koska kai. En itse asiassa... No kyllä se striimiä katsojille vaikuttaa. Mä siis katson tää omaa niin. Peliäni tässä. Aivan, totta. Jotenkin ajattelin, että katsot striimin kautta, mutta selostaminen 20 sekkaa myöhässä olisi jopa sulle jo vähän liikaa. Liikaa kyllä. 10 sekkaa vielä ihan normaali. Mut voin kertoa itse, että mulla on tää lagaate peli sen verran tällä hetkellä, että välillä sä selostat näitä tapahtumat ennen kuin ne näkyy mun näytöllä, vaikka mä katson peliä periaatteessa suoraan. Radiolähetyksessä striimaaminen, se on jotain ihan uutta ja ihmettä. Kyllä. Siinä oli Stepunaattorille avautu aivan tyhjä vetopaikka, mutta mies pistää silmät kiinni ja ratin kaakkoon ja lähtee karkuun. Lysenda lähtee purkamaan sieltä maali edestä, saa tulee sukkasille hyvin lapaa siihen, mutta Rakis on siellä valmiina alhaalla. Nyt Rakis näki kaukaa, että kohta lähtee piiltemaan. Lysenda kautta irpaisemassa ylärima Dimmunaattori, ei vieläkään, vielä ei ole nähty sitä Dimmunaattorin hattutempoa, jonka Vurppe tähän erään manas. Ei kai oo meidän Hattrick-naattorilla hiukan kuitenkin kristallipallo sumeana, nyt on oman hattutempun jäljeltä vielä. Sukkas lähtee purkamaan palloa. Kyllä mun täytyy sanoa näin, että kyllä sen täytyy Stebun lunastaa sen lupaa sitten joukkojen nimet tommoset. Kyllä sen yksi täytyy tällä kaudella tehdä jossain erässä sitten. Et muuten voidaan pitää miestä epäonnistumisena. Nyt pyörii vimmatusti pallo vielä tähän loppuun siellä kolmen kuninkaan päädyssä. Hattrick Heroes on tästä erästä nyt voittoa viemässä väkisin. Ui, kuka käy tolpassa Rakis vielä siihen viimeiselle sekunnille. Mä olen 2-1 menee Hattrick Heroesille tämä erä. Stepunaattori kirjoittaa kaksi syöttöä itselleen, on silti joukkueensa bottomi. Stonerainerin pingi tällä hetkellä 5500. Melko tommonen keskirapea. No, nyt se sieltä putoaa jälleen takaisin tommosiin normaaliin. Olikohan käynyt Windowsissa vaan? Niin, en tiedä. Lysenda tämän erän paras pelaaja ylivoimaisesti pisteiden perusteella ja laukaukset menevät 7-4 tuonne Hattrick Heroesin joukkueen. Nyt Rakis oli vähän pimeässä. Siellä oli Grape. Grape oli kolmen kuninkaan joukkojen paras pelaaja ja Rakis oli siellä pohjalla. Eikö tää on nyt 1-1 tää peli kuitenkin? On, 1-1 on. Näin mä käsitän. Taas nähdään. Tasainen on sarja. Kyllä. Ja viimeinen erä lähtee käyntiin, eli tässä nyt sitten ratkaistaan, että kumpi joukkue aloittaa turnaustaipaleensa voitolla ja kumpi ottaa vain sen yhden eräpisteen talteen. Hyvä ohjo... Hetkonen! Mitä tapahtuu Lysendalle maalissa? Rakis heittää pallon siihen, Stonerainen ei onnistu ohjaamaan Lysenda. Lysenda oli nyt noin 110% varma, että siihen Rainerin välissä osuu, vaan eipä osu ja sinne uppoaa. Nyt kävi lapsus kyllä. Kyllä toppikori. Tämä oli kyllä kaikkien lapsusten äiti. No melkein.
niinku hetkinen, kumpi siellä on toppikori pelaaja, Sukkas vai Lysander, nyt en muista enää. No kumpi tahansa, niin ei ainakaan tuon esityksen jälkeen, niin se on vähän kyseenalaista. Lysander Rakis, pääseekö jälleen heittämään tyhjiä siitä? Kyllä! Nyt sulaa jälleen Hattrick Heroesin puolustus tähän erään alkuun aivan täysin. Siellä ei oo ketään, alin pelaaja Lysander oli puolessa kentässä ja Rakis pääsee heittämään tyhjää haavipalloa aivan vapaasti. Mielenkiintoinen alku tälle erälle. 28 sekuntia ja 2-0. Nyt on tehnyt jo kolme kuningasta enemmän maaleja kuin mitä saivat viime erässä aikaiseksi. Stonerainerilta mielenkiintoinen lento tuohon pallon. Greippi ei siihen enää ennätä. Lysander lähtee hyökkäystä nostamaan. Toisen päätyy Rakis, tulee kuitenkin puoliskentässä hyvin vastaan. Paha pomppu sieltä rännistä. Kuka siihen ennättää? Greippi! Greippi tulee sieltä lentäen tähän palloon. Bottom korin pelaaja. Lukee tätä pomppua. Nähdään. Joo, lukee tätä pomppua kuin avointa kirjaa ja tuosta painaa. Herra jestas. Oi, kommentoi tuolla, että Stenun auto on arvuuttaja ja sit Durgor on siihen kommentoinut, että Stenun taidot on ainakin iso kysymysmerkki. Suola lentää. Se suola on tuuletunnossa jälleen siellä, mutta toisaalta eipä oo tähän mennessä Tenu. Nyt sai ne kaksi syöttöä tohon viime erään, mutta muuten on ollut kyllä aika hiljaista miehellä. Ui! Tässä siellä nyt tapahtuu siellä. No, mun täytyy kysyä ihan rehellisesti, mitä se mahtoi tapahtua, koska autot lagas aivan helvetisti sinun. Greippi pinchasi omasta kulmasta pallon maalille, josta se tuli sitten suoraan siihen, oliko Rakiksen lapaa, ja Rakis heittää seinän kautta siihen oman maalin eteen. Hattrick Heroes tulee kolmen miehen voimiin sinne päälle, kun yleinen syyttäjä painaa pallon häkki Sukkasille. Maali lopulta merkata. Oho. Ai, mä luulin, että... Lucky Stry. Hyvä, että tässä ei ole pallon käy maalis, mutta... Teknisiä ongelmia. Pitäisikö ihan huumorin vuoksi, olis pitänyt sulle, sun koneelle laittaa striimi vielä tähän viimeiseen? Ois voinut semmosena powerpoint-esityksenä seurata. No tai pistää mut selostan play by play, että pallo on maalissa, ei kun ei oo. Pallo ois voinu olla maalissa. Sit pallo osuu kolme kertaa seinään, nyt se palaa toiseen päähän. Ihan viihdyttävä se niinkin ois. Oi nyt on Stepunattori! Kyllä! Nyt kun mies on vetänyt pintakaasulla koko ottelun, niin tähän tulee kyllä sieltä seinältä alas ja täydellinen touchi! Ja yläriivan kautta palloa pönttöön, herra jestas! Täytyy sanoa, että mä en kyllä nähnyt koko maalia, kun tarpeeksi lagaamaan. Nyt näyttää replayissä vaan zoomailee tuon nurmikkoon. Pidä hauskaa sen kanssa. Simunaattori pisti kyllä aikamoisen pubihiljentäjä sieltä nyt hetkeksi aikaa, mutta saa nähdä riittääkö se. Tosiaan erää on menty vasta 2 minuuttia, 5 maalia yhteensä tehtynä. Aikamoista maali-ilottelua ollut, mikä kertoo vähän siitä enemmänkin, että molempien joukkueiden puolustus on ollut melko heikkoa. Vaikka torjuntoja sinne on kirjautunut paljon, niin molemmille. Taas, ainakin mun saaman tiedon mukaan. Mitä on? Ja niin siis toi vielä 2 tarkoittaa sitä hattutemppua tarvittavaa maalimäärää Stenulla, mikä tuolla chatissa on, jos sitä ihmetteli. Joo, eikö siis katoi vaan, että Stepu laitaisi laukauksena ainakin sen mukaan, mitä tää mun... Aa, ui, mikä seivi Rakiksella! Paljon, ehkä on parempi, että mä en arvioin. Se voi olla. Nyt siellä pallo lähtee sitten toisesta päätystä hakemaan vauhtia, se pelataan Greipille siihen keskikenttään. Hyvä pitkä roikku lähtee ja tolppa kolahtaa. Greippi feikkaa, Stonerainer lauko Lysander torjuu tämän eteensä nyt Stonerainer. Ja kyllä, katsotaanpas mitä Stepunattori tekee siellä maalin edessä. Tulee vähän kouluttamaan oma joukkueelaisia. Lysander ottaa siitä vähän huonon torjunnan, niin sen kunniaksi Stenu heittää miehen pois maalilta, että antakaa niiden tehdä sitten, josta tämän älävän näköistä tämä puolustuspelaaminen on. Ja 4-2. Stepu meinaa nyt sitten merkkauttaa jompaan kumpaan päätyy ne 3 maalia. Tai edes niihin johtaneita pelitilanteita. Stepunattori nyt yrittää driblailla hiukan siinä vastustajan hyökkäysalueen rajan tuntumassa. Ei kuitenkaan saa mitään aikaiseksi. Pallo pelataan toisen puolen kulmaan Lysendalle. Stonerainen pitkä purku tärähtää sitä päätylautaan. Sitä se lähtee yläilmoihin. Rakis pohtii. Lopulta kuitenkin ehtii palloon ensimmäisenä.
Enää ei vitsi mennä jatkamaan, Lysendä poppaa palloa sinne keskikentä tuntumaan, Sukkas lentää tähän hyvin, siellä kuitenkin Stone Rider paikkaa, pistää pitkää purkua toiseen päätyy. Lysendä hakee palloa omasta kulmasta, Sukkas nappaa sen siitä, katon rajassa mies lentelee, osuuko palloon vielä? Osuu, mutta ei saa laukausta aikaiseksi. Stone Rider lähtee tuon pallon yli keskialueen, missä on Lysendä? No sieltä Lysendä odottelee, kun pallo hänelle niin ystävällisesti pelataan. Sukkas painaa nyt. Pelataan vähän tennistä keskiviivan yli, Rakis vielä ottaa korkealla kosketuksen pallon. Nyt on Stone Runner, Lysenta 50-50, Lysenta se vie. Toinen 50-50, se vie Stebunaattori, pallo sinne kolmen kuninkaan kulmaan. Greippi lähtee nostamaan hyökkäystä, pitkä pallo tuleekin. Greippi kuitenkin empi. Nyt on vähän tämmöstä johdon puolustamista ehkä nähtävissä jo kolmen kuninkaan suunnalta. Heille riittää tämä tilanne tällä hetkellä. Ja nyt Sukkasilta vaarallinen pallo. Kuitenkin korjaa tilanteen itse, sitä ei odottanut. Omat eikä vastustajat, niin tilanteesta ei pahempaa sattunut. Stebunaattori painaa palloa sinne kulmaan. Ei saa kuitenkaan enää toista kosketusta. Rakis lähtee nostamaan palloa toiseen suuntaan. Hyvin ohittaa siinä heittäytyvän Lysendon. Stone Runner, Rakis samassa lailla. Rakis hyvä laukaus, mutta Sukkas ottaa yläkulmasta pallon kiinni. Stone Runner painaa palloa kulmaan. Sieltä se tulee Hattrick Heroesin hyökkäyspään pelaajille vielä, mutta ei saada mitään aikaiseksi. Stone Runner pompottaa palloa viimeisen kerran sinne kulmaan. Lysenda yrittää vielä yhtä maalia hakea, mutta ei onnistu. Ja kolmelle kuninkaalle erävoitoi 2-1 menee tämä kyllä erä. Kyllä se taisi mennä sun veikkauksen mukaan sitten kyllä. Vai? Lopulta Rakis on joukkueensa paras pelaaja, vaikka tuohon toiseen erään painokin joukkueensa pienimmät pisteet. Teki ensimmäisessä erässä 3 maalia ja tässä viimeisessä vielä 2. Hattrick Heroesin puolelta ei oikein kukaan nyt noussut erityisemmin mihinkään sankariviitan kantajaksi. Saivat sen 2-1 voiton punnerettua sitten tokasta erästä, mutta kokonaisuudessaan tekivät 5 maaleja vastustajan tehdessä vissiin 10, niin ei siinä oikein sitten voittoon asti yllätä. Pitäisikö en käydä vähän haistattelemassa tai haastattelemassa jompikumpi tonne? Käydään ensin vaikka tuo hävinnyt joukkue. Jaha, Hattrick Heroes. Paikalla. Tai joo. Voittosarakkeen mukaan Hattrick Zeros. Mitäs tämä kausi nyt lähti näin käyntiin? Joo, poikin vähän jännitti. Ensikertalaiset jännityksen piikkiin. Menee todennäköisesti. Miten Stebunaattori, sulta odoteltiin kovin hattutemppua tuolla chatin puolella. Olit kuitenkin joukkueesi bottomi pisteissä jokaisessa erässä. Miten tässä näin kävi? No, reeneissä pelkkään hattuun ja ilmeisesti kaikki paukut annettiin reeneihin ja pelejä ei sitten jäänyt mitään enää. No, mites Lysenda Sukkane, ensi esiintyminen tässä turnauksessa, miltä nyt tuntuu? Tuntuu hyvältä, mutta kyllä se perkele jännittää. Nyt voi aukaista korki sitten. Oishan tuo mukavempi ollut terveenä aloittaa. Ai, siellä on fyysinen valmistautuminen on epäonnistunut. Pahasti. Mites koska teillä on nyt sitten seuraava peli? Huomenna heti. No mites tästä nyt sitten eteenpäin, kun seuraava vastus tulee äkkiä sieltä vastaan ja tappio alla, niin miten tästä lähdetään? Ja miehistä kipeänä. Niin, siellä on Resis Posse vastassa, joka kylläkin hävisi 3-0 ensimmäisen ottelussa. Ja kai se on vaan Finrexiin ja naamaa niin Sukkasille ja Lysenda menee vähän reenaamaan ja mä vedän kuppiin, niin kyllä sit sitten. Milles perusteella sä oot ansainnut vetää kuppia tällä? Siis mähän suoritin meidän joukkueesta sen, mitä muut odotettiinkin. Mitä sulta odotettiin? No varmaan jotain 1% luokkaa. Mites Stebunaattori, arvioi vähän, että montako desibeliä kuuluu sillä hetkellä teidän joukkueen kanavalla, kun tuon maalis tirpasit? Meidän kanavalla ei kyllä hirveästi kuulu. Mä olin ihan hiljaa, koska oltiin tappioasemassa silloin. Mä sanoisin jätkiä, että mä reenasin noit tänään just noit redirection vetoi tuossa ennen omi reenejä. Se oli ihan varmaa työskentely tulla jatkossa näkemään enemmänkin tuommoista. No, se on hyvä. Ei kai sit muuta kuin vähän lisää reeniä huomiseen otteluun ja leuka rintaan ja kohti uusia pettymyksiä. Me mennään noita voittajia haastattelemaan seuraavaksi. Selvä. Näin. Kiitos. Jahas. Kolme kuningasta. Huhhuh. Hyvä esitulo turnauksen heti avausottelusta voitto. Miltä nyt tuntuu? On kyllä siis koko joukkuetta jännitti ihan perkeleesti, että me oltiin koko joukkue oltiin niinku tulokkaita
niin meillä ei ole niinku kokemusta tällaisista peleistä. Aivan. Paineet on kovat heti, kun joutuu junnusarjasta liikaa. Niin. Joo, siis sen lisäksi, että katselin niinku koneelta statsit ja kaikki pelit ja vermeet valmiiksi, niin piti niinku laittaa oikein tuplakerros tuota dödöäkin, että selviää tästä niin, pelistä. Pitikö kämmenin, ettei lähde toi ohjailuistaan kädessä. Talkit kämmenin vielä. Mites tota, Rakis, mitä sulla tapahtui siinä tokassa erässä? Ensimmäisen erä, viimeinen erä, kirkas kärki joukkueessa, mutta se toinen erä siellä oli greippi teidän joukkueen kärkipistemies. Semmoista hiljaiseloa muuten ja 2-1 otitte tukkaa sen erä. Siis mulla ei ole niinku muistikuvia tuosta kakkoserästä. Olin pyörtyneenä lattialla siellä. Niin, siis sukkakselle kato vähän armoa, kun se oli kuumeessa. Aivan joo. Joo, mutta siis varmaan tuo, siis ekan erään innostuminen, siis se, että kun voitettiin niin vahvasti se peli, eikö me voitettu eka erä? Joo, eka erä oli, eka erä meni 5-1, oli aika, te teitte siihen 16 sekuntiin 2-0 ja ekaan minuuttiin 3-0, niin. Joo, siis kyllähän siellä tuli ekassa erässä aika rökäile maalejakin välillä, mutta jotenkin siinä niin kuin tuli vähän sellainen. Oliko sellainen adrenaliini kuoppa sen jälkeen? Joo, että siis jotenkin oli sille, että hei, tämähän onkin helppo peli, joten jotenkin vaan rentoutui liikaa, joten se näkyy sitten tokassa erässä, mutta kolmanteen sitten pystyttiin vielä petraamaan. Tämä ei ole eka kerta, kun tätä on nähty tässä turnauksessa. Se joko käy noin, että voitetaan eka erä helposti ja sitten seuraavaan erään lähdetään takkeukin. Tai sitten voitetaan kaksi ensimmäistä ja sitten siihen viimeiseen erään ei jotenkin enää keskitytä, sit, kun on voitettu ottelu periaatteessa. Joo, siis ei tule olemaan viimeinen kerta tavallista tällä joukkueella. Miten sitten greippi? Onnistuit maalinteossa bottomcorin pelaajana kuitenkin. Kerro vähän pitkä lento ja lattian kautta maalin kattoon. No joo, se oli semmoinen vähän tuurimaali. Toi jotenkin hirveän heikosti pottikori, stebunaattori lukuottamatta, niin ottanut kunniaa kyllä itselleen näistä omista maaleista. Että aina tulee tommonen perussuomalainen, että mä nyt koitin jotain. Mutta ei sitä, saa se niinkin mennä. Mites tota, muuten Stonerainer, hyvin, teidän joukkuepeli tuntuisi pyörivän ihan hyvin, onko teillä, ootteko kerennyt reenaamaan paljon? Hyvin vähän ollaan treenattu kyllä, että nyt tällä viikolla pari kertaa pelattu. No se on riittävä herkkyys, on sitten saavutettu jo. Joo, siis sen verran, jos saa sanoa, niin meillä kyllä toimii tuo keskustelu helvetin hyvin, että siinä niinku koko ajan joku, tai silleen, kaikki niinku puhuu, että silleen, että mä meen tohon, mä oon alla alas, että meillä tuo keskustelu niinku pyörii hyvin, ja se on meidän vahvuus. No hyvä. Se yleensä lupaa ihan hyvää näissä turnauksissa. Se on kyllä kriittinen tekijä, sanotaan, että niin kuin kaikki joukkueet kuitenkin on niin kuin taitotasoltaan pitäisi olla aika samalla viivalla, niin sitä ratkaisee pitkälti just se kommunikaatio ja tota, roolituksen ja tämmöisen kaikkea, että mikä sopii millekin joukkueelle ja miten personaliteetit sopii yhteen. Niin. Jep, se teillä on seuraava ottelu nyt sitten maanantain luvassa. Ja eikä, alku huomenna. Maanantaisa ainakin kirjoitit aikatauluihin. Joo, siis maanantaina on kolmas ottelu. Kato, täällä on vielä välissä. Niinpä onkin, teillä on tuolla tota, noin, piparipartiota vastaan. Joo, oot ihan oikeassa. Oon itteni merkannut striimaajaksikin sinne ja hyvä, tuli tässä vaiheessa selville. Ja tota, noin, niin, sitten vielä niin resispossen kohta, että sitten maanantaina. Joo, eipä siinä. Huomenna on tosiaan tämmöinen pienimuotoinen superkierros. Pelataan 6 ottelua alkaen kello 15 ja viimeinen peli on kello 21. Et silloin on runsaasti katsottavaa sitten kansalle ja ei kai, teillä on nyt sitten seuraava ottelu alle 24 tuntia aika palautua, että nyt sitten vaan hardsporttia vähän naamaa ja lyhitte talkit kämmenistä, eipä muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jes, kiitos. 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 Yes, moro.